Vahvempi sinä on valmennuskokonaisuus sulle, joka et kaipaa enää yhtäkään kuuria sun elämään. Valmennus tarjoaa jatkuvasti päivittyvät treeniohjelmat kotiin ja salille sekä yksilöityä ravintovalmennusta koko loppuvuodeksi. Sun ei enää tarvitse ostaa jatkuvasti uusia valmennuksia edellisen päätyttyä. Vahvempi sinä on jatkuva ja pitkäkestoinen valmennus, joka antaa sulle avaimet uuteen, energisempään ja hyvinvoivaan elämään. Se joustaa sun elämäntilanteen mukaan ja sä löydät aina tavan toteuttaa valmennusta, vaikka elämä tapahtuisikin. Mun nimi on Nana Heikkilä ja mä toimin tämän valmennuksen valmentajana. Mä tiedän näin nelikymppisenä, että elämässä on paljon muutakin kuin vaan treenit ja ruokavalio. Säkin saatat elää siellä kiireistä arkea ja valmis treenisuunnitelma auttaa siinä, että sä saat treenit säännölliseksi osaksi sun arkea. Ja on kiireisen arjen pelastus, kun ei itse tarvitse miettiä, mitä tekee, vaan valmiit treenisuunnitelmat löytyy valmiina. Mä treenaan itsekin näillä samoilla treeniohjelmilla ja kuljen muutenkin tosi tiiviisti tätä matkaa sun kanssa. Yli 10 vuoden valmennuskokemus ja jatkuva kouluttautuminen on tuonut mulle monipuolista osaamista ja ammattitaitoa. Yksi mun vahvuuksista onkin kyky huomioida erilaiset elämäntilanteet, yksilölliset erot ja eritasoiset treenaajat. Ja tästä mä saan hyvin usein kiitosta mun valmennettavilta. Vahvempi sinä ei ole vain yksi kuuri lisää sun elämään, vaan se antaa sulle eväät koko sun loppuelämän ajaksi. Se on paljon enemmän kuin pelkkä verkkovalmennus. Yli 1000 naista on todistanut, miten vahvempi sinä on muuttanut heidän elämänsä. Olisiko nyt sun vuoro? Ja koska mä haluan, että mahdollisimman moni pystyisi lunastamaan valmennuksen itselleen ja muuttamaan oman elämänsä, mä laitoin tämän koko loppuvuoden valmennuspaketin nyt huimaan kampanjaan. Oma paikka kannattaa lunastaa nyt, kun paikkoja on vielä jäljellä. Nähdään valmennuksessa. Moi moi!